Joo. Ai niin, hetkinen, sanoi Putkinen. Täytyyhän sinne pikkusen nyt, ehkäpä. Ehkäpä. Laittaa palaan painiketta tuosta noin. Päästään pyörittelemään. Noin. Ja noin. Joo, todellakin tässä nyt pikku breikki ollut. Oli toi jokunen viikko takaperin toi hoitokoira. Ja sitten tässä nyt on semmonen 2 viikkoa vähän ylikin, niin kihtikohtaus. Ai, nam nam nam. On todella mukavaa. Mutta jospa se tästä näin pikkuhiljalleen. No niin, jokohan sitä nyt piästäisiin kokeilemaan. Siitäpä ei kun testin tynkää. Minkälaisella tuulella ne on nämä pimpelipompelsonit? Oonhan mä tässä pelannut tota jonkun verran mikähän päivä? Ei ollut tällä viikolla, vaan edellisellä viikolla. Olisiko ollut tiistai tai keskiviikko, niin euron betsillä tuli oranssit. Mut ei siis, ei tässä ole mitään nyt niinkun maailmaa mullistavaa kylläkään ollut. Mut jotain pientä aina takasikin. Mut on se toi kihti, niin voi pitalis. No, tiedän kyllä mistä tämä taas tuli. Kylmä savulohta tuli puputettua ja sitten join noita, siis tämmösiä juomia, mitä on niinku fruktoosilla, niitä semmosia, mitä ne on maustettuja makujuomia, jotakin tämmösiä, niin on big no-no. Kellä vaan kihti sattuu olemaan, niin ei sellaisia, vaan ihan puhasta vettä. Nyt on tullut kyllä vodaa kiskottua tässä menneitten viikkojen aikana ihan kaksin käsiin. Tämä on perkulen, niin voi olla kipeää. Ei ole moneen vuoteen nyt ollutkaan, niin se pääsee aina vähän unohtumaan, että mitenkä mukavalle se tuntuu. No, sitä täytyy rajoittaa pikkusen noiden herkkujen syömistä. Kyllä he hiitä. Juu, tämä ei tainu nyt oikein luikkautella mitään. Pyöritelläpä tuohon 40. Noin, niin tossa muuten hurisee toi viima taustalla. Ilmastointilaite. Mikäpä se olisi seuraava peli, katsotaanhan. Kokeillaanpas Razor Sharkia. Razor Sharkia. 50 senttiä on ihan ok. Parikymmentä ja menoksi. Noni, sieltäkö heti? Ei jaksanut. Mikäs se on nyt se vähän niinkun uudempi versio tästä Razor Sharkista? Tää on se ihan orkkis.
Orkkis orkkis rasoori. Mut on kyllä nyt hienoja kelejä ollut tällä viikolla. Tosi mahtavia. Eipä taida täältäkään tulla. Mikä se on nyt semmonen peli? Come on! Mikä on semmonen peli, mikä nyt jysäyttää? Käydäpäs Wild Framesia kopasemassa. Näpäs sammutan tämän kaverin tuosta, kun ei täällä nyt kumminkaan niin kuuma ole, että ihan vältsysti tarvitsee ilmastointia tuossa olla. Nyt on muuten äsken pikkusen noin. Olisiko se skualaus nytten kohilla? Se nyt vaan. Siitä noin ja parikymmentä ja ei kun menoksi. Siihenkin wildcardi olisi maistunut kyllä. Ja ei jaksanut ihan. Tältä kuuden jörpelön voitto. Tässä pelissähän se taittapi olla 7000x, siinähän se näkyykin. Kyllä. 7000x. Kyllähän se maistus. Mut kyllä maistu äskenkin. Söin tuossa semmoista sitruunaista risottoa, kanarisottoa. Ja leipiä myöskin, lämppäreitä. Lämppäreitä myöskin. Näin ikkäästi. Taitanpa vielä 20. Jäi semmonen pikkunen haju, että sieltä voisi ehkä Mäby. Wildcard. Ja tää on aivan susi. Juurikin näin. Silloin pitää sen wildcardin tulla, kun täällä on valmiina näitä wildeja. Mieluiten silleen tässä rykelmässä, että ne ei connectaa, ja sitten wildcard, ja sitten vasta connectausta. Lähtee nimittäin tämä rullati rullaamaan silloin. Kumminko pääsi menee? Näinkö pääsi? No nyt vaikka wildcardit on. Mutta ei. No niin, mutta ne on tuolla alhaalla. Tähän päälle. Tähän kun olisi antanut semmoisen 4 systeemi, niin siinä olisi 6 sillä ollut kimpassa. Tää ei kyllä johda kerta kaikkiaan minnekään. Transform. Ehkä tuo saadaan toi ehkä.
Ja tämä wildcard on aivan miljardin prosentin varmuudella 3. 4. Ja ei minnekään. Big win ja siihen hyvin. Big win. Todella big win. Todella huge win. Mutta pientä hajua oli. Pientä hajua oli, että sieltä huge win tulee. Mitenkäpä tehdään? Painetaanko till the end tähän peliin vai lähetänkö johonkin muuhun? Kokeillaan vielä 20. Nyt tuli semmonen oikein tuoksu. Ei oo enää haju, vaan nyt on ihan tuoksukin jo. Katsotaan. Onko Galen kärsä oikeassa? Wildcard. Oi, miten tärkeä. Ai että, nyt oli kuulkaas todella tärkeä tämä. Transform. Thank you. Ja ei hyödy tähän. Ei varmasti. Niitä kuulla. Loput massit painetaan sitten tuttuakin tutumpaan peliin. R, E, A, C. 60 senttiä, pika spinneroiset veke ja ei kun antapa hurluttaa. Hurluti, tuti taa. Tiuk. Siellä on mukavat systeemit alhaalla, mutta tuhoamista. Mut sinne tulee vielä vaildeja. Mutta lähtee pois. Tästä ei ole tulossa yhtä voittoa. Ja luhistuminen on 3 kipaletta. 4 kipaletta. Aivan shaissea. Emme tule saamaan viiltoa. Hyytyy siihen. Wildviilto ei ole tulossa todellakaan. Karkkaan tämä ei ole menossa. Ei varmasti. Pinttejä me emme tule saamaan. Se on aivan varma homma. Siniset lähtee, oranssit lähtee, kaikki lähtee. Pinkkejä ei tipu siihen. Kuinka oikeassa minä olinkaan? Ei, pinkkejä ei tule. Ei. Pikkukarkat ei nappa pinkkejä. Mä yritin viimeiseen asti tätä käänteistä psykologiaa, vai mitä se on? Ei tuottanut tulosta. No, kumminkin karka saatiin. Vireolle mittaaliseen. Hyvä. Mut eikö ollut kuulkaas hyvä yritys? Käänteinen psykologia. Käydäänpäs nyt kuulkaas jotain muutakin peliä sitten testailemassa, kun tuli vähän videolle mittaa. Älä anna Wildviilto, en halua. Ei Wildia, ei. Nyt se totteli sitten. Noniin, Ramses Puu. Seuraava peli. Tää on melko legendaarinen. Pimpeli Pompelsoni myös on tullut
pelattua aikoinaan melko reippaasti. Ja näin, otetaanko 70 sentillä. Ei kun hurluttaa. Ja kolme noita kirjaahan siihen tarvitsisi, niin saisi bonarin. Bonerin. Muistaakseni paras kuvio on sitten... Tämä äijä täällä, tai mikä toi on vaara, tai joku... Kumminkin. Tämä täällä. Viitteenkypään tätä. Ei tää tulla boneria. Siellä muuten oli kolme kirjaa, kaksi tuolla piilossa. Miksi ne ei ollut näkyvissä? Come on! Come on! Ei tullut tarkistuskiekka vielä. Sitten. Siinä se on muuten kanssa semmonen todella legendaarinen peli. Tätäkin on tullut pyöriteltyä melko lailla. Melekosen lailla. Tää on bonussymboli. Ja tää on paras kuvio toi partajehu. Toi, tämä, täällä. Näitä tarvitsee kolme. Kaksi ei riitä. 30 tätä. Sen jälkeen Reactoons 2. We need bonus. Ja vielä yksi tarkistuskiekka siitä. Siis nyt. Näitä on kolme oltava. Ei yksi riitä. Ei minnekään. Eikä mennä minnekään Reactoons 2, kun mennään Gargantuun siihen. Täältä kuulkaas, nyt käytetään kunnon megalomaaniset nousut. Niin me teemme. 50 senttiä. Noin ja. Ei kun, antapa hurluttaa. Hurluttaa. Tossa muuten rupesin yksi päivä ihan miettimään, että mitähän kuuluu eräälle todella legendaariselle suomalaiselle slotti-striimerille. Alkaa J:llä. Ei oo pitkilleen kyllä miestä näkynyt. Näkynyt tota pyörittelemässä näitä pimpelipompeleita. J-A-M. Missä hän menee? No todennäköisesti menee jossain muualla kuin Suomessa, mutta mitä on niinku lähinnä kuuluu. Tuli katottua kyllä hänen striimejä vuosia takaperin todella paljon. Todella paljon. Ei kyllä riitä minnekään. Ei minnekään! Hei!
en tiedä, tässä jotenkin mun mielestä ehkä semmoset niinku rauhalliset nämä musiikit. Ei oo semmoista älytöntä ryskettä ja raivoamista niinku joissain peleissä on kyllä. Skaalaus muuten taas. Vähän prinkkallaa. Ei paljon pikkusta kuitenkin. Valtiarallaa. No niin, ja sitten tällä ei mennä. Saamaan edes tuota ensimmäistä efektiä. Tiedättekö, mulla se jäi semmonen fiilis, että karkalla on, siis ei tällä, vaan pönttökarkalla on meille vielä paljon annettavaa. Semmonen nyt jäi haju. Näin ja noin ja tällä lailla. Täällä on, kuulkaas, paljon vielä tulemista. Tultavaa. Se on varma. Se on niinku varma. En saanut lumottua. Minä yritin tämmöstä käärmeen lumoamistaktiikkaa. Jumaleissön. Ei taida purra tähän kaveriin semmoset hommelit. Odottakaapa. Aivan snadi hetkonen kautta putkonen. Mä teen tässä pienen beliliikkeen. Noin. Noin. Noin ja noin. Ja noin. Tuota.
Kokeillaanpas tuota. Midas Golden Touch 2. Hetkinen. Niin. Pikkusen enemmän tuota kuin Gargassa. Maksimi. X-määräinen voitto. Otetaan tosissaan vielä yksi tämmönen pienen pieni 50. Haistelu ja maistelu. Paljon tässä maksaa muuten toi? Joo, se on 100x niinku panos. Ostetaanpa tästä pari tämmöstä. Joo, kokeillaan. Testottaa. Ei sitä tiedä ennen kuin kopaassa on. Voiko tässä enemmän voittaa kuin 8 freespinia vaan? Jaha, looking good, looking really good. Pystyykö näitä enemmänkin tulemaan kuin vaan yksi tänne? Eikö näitä pysty tähän enempää tulemaan, kun tää yksi vaan? No olipa suru. Ja nyt hävisi se kerroin hommakin. Okei. On rigged. No, jospa se toinen kerää. Toinen osto. Annappa nyt 5 näitä. No ei. Ei sitten. Anna ees vielä se kolmaskin sinne. Tämä kun olisi kämmännyt vielä. Tämä ei just tullut tuota bonaaria ees. Niin. Okei. Kai näitä nyt oikeesti pystyy tähän enemmän tulemaan, kun mä yksi vaan. Eikä siihen pysty tulemaan. Anna nyt sen verran edes voitto, että saadaan vielä kolmaskin ostettua. 18€ jäljellä. Ruutu täytteen nyt sitä koota. Vielä sinne, vielä mahtuu. Koota. Ei, X2 vaan. Ei minnekin. Voi. Mielenkiintoiselle kyllä näyttää. Tässähän voi niinku sitä potentiaalia olla kyllä aika reippaastikin. Kun vaan osuu. Mut ei tälle, että tänne alkaa tätä sekalaista seurakuntaa tulemaan. Ja premium-kuvio tietenkin pitäisi tulla. Eikä näitä Guuta ja Aata ja Ysiä.
Prebikkaa. Ja kertoimia mahdollisimman paljon. No laatikoita sinne nyt, mitä nämä on. No, just näin. Remikkaa, kun pitäisi tulla, niin sitten niitä ei näy kyllä. Arppuja. Olipa kämääni. Olipa kämääni. Sieltä luikahtaisi. Ostellaan näitä mikropodaareita. Ai. Annapa nyt vielä yksin. Pystykö tulemaan? Jöröä jo. Tää on varmaan tosi hyvä bonus. Vaikuttais kyllä sille aina. You give us premium symbols. Nyt sitten. Heti muuta se X4-oseksi. Heti nyt X4. Ruutu täytteen 9 ja tai heti X4. Muu ei kelpaa. Mä pakko kai sun kerrota se. 3,40 sentin voitto. Change that box. X4, thank you. And give us some extra speeds also. Thank you. Now fill those empty spots. Koko ajan tämmöstä 14€. Miksi ne voi olla 14 000, kun ne ei ihan tällä metsillä voi niin paljon antaa. 1400 neljäkin. Se olisi varmaan niinku mahdollista. Tämmösiä räkää juttuja on koko ajan. Tässä on niinku mitään järkeä. No videolle saadaan mittaa, se järki tässä on. Kiitä sitten ruutu täyteen. Ja lähdetään 12. Pikkusen yli
omaan päkkiin. Mä mietin, pitäis käyttää Wantedia. Wanted. Dead or Wild peliä. Eikä pelata tätä. Pelataan tätä! Ja nyt heti X4, kiitos. Lisää spinnejä, extra spinnejä, kaikkea herkkua. Mukavaa, mahtavaa. Aata ruutu täyteen. Aata. Extra kiekkoja. Kertoimia. Aata. Ensimmäiseksi kiekaksi ihan ok. Ja nyt sitten lisää spinnejä ja kertoimia, kiitos. Hyvä. Ja nyt niitä kertoimia sitten vielä lisää X-kutonensa ja nyt heti X-kutonen. Heti. Tää on mulla muuta. Change that box X6 and give us some extra spins and everything is fine. This is good. Totta. Arvatkaa päästäkö X6. Lähden vaan sinne kauemmaksi vielä vähän, niin paremmin osuu. Keskelle ysiä. Hyvä. Ysiä. Ruutu täytteen nyt. One time. Teasing is real, guys. Last spin. Koko ajan pikkusen antaa niinku yli ton oston, mutta eihän näille vielä hyvin hirveitä juhlia rakennella näillä voittoilla. Ei ihan mahottomia. Kyllä se vaan juili vielä tuo varmaassa melko kivasti. Senhän saisi tuota, kun kävisi pyytämässä vaan kortisonia ja näin ikkäästi. Sitten semmoiset niin ehkäisevät ylläpitohommelit, että joka aamu ottaa sen pillerin, niin sitten ei olisi niin nöpönuukkaa, että mitä syö ja juo, mutta siinä on taas se vähän paha homma, että tuleeko sitten syötyä ja juottua vähän liikaakin kaikkia herkkuja. Kuuluu se selkäranka maksattaa. Enkä! Minä en täällä turise, vaan tämä tuoli. Ja nyt aataruutu täytteen. Kiitos. Paljon ei puhuttu. Just sinne ihan perälle menee vaan, niin osuu ihan parhaiten. Viimeiselle riidille, pysy siellä. Silloin osuu ihan parhaiten. Pitäis saada sitä premium-kuvia eikä tämmösiä näitä räkäjuttuja. Ei näillä, ei yksinkertaisesti, ei vaan voida mitään. Nää on täyttä shaisseja. Premikkaa. Ruutu täytteen ja näitä kertoimia ihan älyttömästi.
Oho, nyt ollaan X8 ensimmäistä kertaa. Niin se X6 on meikko, vaan suoraan tuonne X8. No nytten premiikkaa sinne. Tätä rakenna. Älä nyt hyydy vielä. No mennään. Heti. 18 jöröä, kun on premiikkaa. Parasta kuvio ruutu täyteen nyt. Ysi ei ole kyllä paras kuvio todella. Hävissäkin kerroit. Ikalla maaliin. Oho, 16 ja 2 lisää kiekkaa. No nyt kärähä. Ikalla nyt kärvähä. Hyi helvetti, se meni. Niinpä niin. Koko ajan kivuuttaan kohti tota punttia. Mikä tähän on näin pömpeleihin nyt mennytkin. Tää ei vielä ole mennyt. Koko ajan nämä nyt maksaa sille vähän enemmän kuin osto. Tämä on tietenkin se farssi. Voisin melkein luvata, että tämä on farssi. This is farce. Näin on. Näin on näpsyttimet. Ei tule ostoa takaisin. Turha pelähtää. Mutta otsikoksi saadaan kumminkin. Kärähtääkö karka ostobonareita? Vähän jotakin muitakin ostobonuspelejä vähän kopaisemassa, kun vielä on tota cashia tuolla vasemmassa alareunassa. Mut sitä ennen. Tehdään tämmöset tarkistuskiekat tuohon tasarahaan 50. Kaksi tämmöstä. Jees. Mikä se olisi sitten seuraava? Ai, nyt mä tiedän. Tänne näin. Kyllä. Täältä rapiat 100 000 X. Osuma sitten. Nytpä on muuten skaalaukset kohilla. Nytpä on sitten skaalaukset niinku mallillaan. Oisko se siinä? Oisko se hänessä? Noin. Kyllä se on. Ja paljon sinä maksaa? 12. Otetaan tämmösiä mini boonereita. Tässä jos tulee 5 skatteria, niin sehän on, onko se 2500 kertaa betsi heti? Voitto. Nyt vaan hiihaa kuulumaan. Ei oo muuta, eikö tässä ole äänet päällä? Hetkinen.
Anteeksi. Ei varmaan kuulu. Hiihaa, jos ei ole äänet päällä ollenkaan. Jeehaa! Thank you! Euro 40 tuli siitä. Hyvä, hyvä. Todellakin, mulla vahingossa kuulkaas mikki meni mutelle.
mutta toivottelen tässä nyt sitten vielä tämmöisellä vähän niin erillisellä videolla kaikille teille, armaille ja rakkaille kanavani katselijoille, erittäin mukavaa viikonloppua. Nauttikaa mahtavista keleistä. Täälläkin on hienot ilmat ja suuria voittoja kaikille, ketkä pelailette, megalomaanisia voittoja. Ja upeita kotiutuksia myöskin. Minä tässä viettelen hienoa biitsipäivää. Tokihan mä ajattelin vähän reissuta kyllä muuallakin päin, mutta startti on tällainen. Täytyyhän se nähdä. Älyttömän upea auringon laskukin. Hui, kun mulla on korkean paikan kammo. Apua. Jui, onneksi täällä vähän perhosia edes tukena ja seurana. Katsokaa. Ai, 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 ai. On hieno. Tuli tänne. Eihän se ole matka eikä mikään, jos ei pyörähdä myöskin Marseillen mahtavissa maisemissa. Juu. Kyllä. Aika mukavat on näkymät täälläkin. Onkohan toi nyt sitten sitä Marseillea? Tässä matkaopas. Puhumattakaan, että jättäisin väliin Islannin komeat ja kaikuvat kuohut. Tänne on aina pakko myöskin pyörähtää. Kyllä, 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 kyllä. Ai, ai, ai. Mahtavaa, mahtavaa. Tää on aika hurjaa nimittäin, kun täällä pystyy niitä kiviä niin ottamaan ihan. Joo, tämmöstä tähän loppuun ja todellakin pahoittelut, mikki meni vahingossa mutelle. Semmosta sattuu joskus. Erittäin railakasta mukavaa viikonloppua jokaiselle tasapuolisesti ja ottaa.